Säännöllinen ruokailu auttaa jaksamaan ja keskittymään koulutyöhön sekä usein asioiden oppimiseen. Jos opiskelet perustutkintoa, saat koulupäivinä ilmaisen aterian. Stadin ammattiopisto tarjoaa päivittäin 2 erilaista pääruokaa, joista toinen on kasvisruokaa. Every day I go to the canteen here in our college, and I think it's very nice. We have a lot of variants of the food, for example, meat, fish, and a lot of vegetables. And every day it's different. So I like it a lot. Mä oon kuullut opiskelijoilta, että kouluruoka on täällä ihan hyvää ja valikoimaakin on aika paljon. Mä itse syön omia eväitä, että mulla ei ole sillä tavalla kokemusta siitä henkilökohtaisesti, mutta on kyllä tosi hieno asia, että on olemassa tällainen ilmainen kouluruoka. Sitten koulu kattaa tällä tavoin 1/3 päivittäisistä ravinnon tarpeesta.